Joo, tervehdys täältä piilokojuusta. Paikka tuntematon, tai jotka minut tuntoo, niin tietää missä tämä on. Tässä kyyhkymehtuuta tälle vuotta vähän paremmilla menestyksillä olisi ajatus tehdä. Ja tässä nyt on rakenneltu alkukesää, tai oikeastaan viime vuonna jo ensimmäisen kerran rakentelin tätä paikkaa. Ja nyt on niin vähän enemmän jo panostettu tähän. Ja alkukesähän meni sillä lailla, että hernettä viljaa toin tänne ja ei sitä oikeastaan hirveästi mennyt, mutta sitten juhannuksen jälkeen rupesi tapahtumaan aika paljon. Eli sen jälkeen rupesi menemään hernettä, viljaa, suolaa, kaikkea rupesi menemään ihan kohtuudella ja muutamia kertoja riistakameraa käytin tässä ja totesin, että täällä rupesi semmoista kymmenkunta kyyhkyä käymään päivittäin ja nyt on muuten kyyhky yläpuolella tällä hetkellä. No joo, kuitenkin niin siis. Ruokaa on mennyt ihan helvetin hyvin. Mä viimeinen viikko tässä ennen kyyhkyaloitusta. Aika raahallista ollut ruoan menekin suhteen, mutta aina on vähän mennyt kuitenkin. Että nyt tulin vähän tähän teltalle istuskelemaan ja katselemaan, että minkälainen tämä on niin oikeasti sitten se tosipaikan tuulinen tämä tilanne. Pitää laittaa video jossain vaiheessa, että minkä näköinen tämä paikka nyt oli. Minkä minä tämä tein sitten, mutta ollaanpa vähän aikaa hiljaa ja katsellaan saanko kyyhkyä tuohon lavalle, kun ollaan itse mökissä. Joo, 3 kyyhkyähän siinä kävi tuossa lavalla syömässä, tai oikeastaan 1 oli lavalla ja 2 oli lavan takana maassa syömässä. Ja kylläpä täällä oikeastaan tästä teltasta, Rynon teltta ostettu, niin kylläpä teillä sopi aika rauhassa melskata, tolskata, pyöriä. Ei nuo hätkähtänyt yhtä tai ulospäin ei siis näy mitään ja pystyy jopa vähän niinku puhumaan. Laitoin kaverille tuossa ääniviestiä menemään, niin ei nuo siihen niinku reagoinut sillä hetkellä mitenkään. Että todella toimiva paikka, en tiedä montako vuotta. Tämä on hakkuuaukko, jonne on istutettu uutta männikköä nytte. Jossain vaiheessa tämä menee varmaan umpeen. Mutta niin kun, jos tässä nyt vuoden pari pystyisi niin tällä alueella tekemään mehtuuta ja ruokintaa, niin varmasti on monella tapaa ihan hirmu hyväkin olisi. Jopa lintukannalle, omalle harrastukselle, joka on nyt siis tosiaankin 3. vuosi vasta menössä, että tälleen 40-vuotiaana vasta kiinnostui metästyksestä vähän enemmän ja nimenomaan jousimetsästyksestä. Eli mulla on tarkoitus nyt tosiaankin metsästää vain ja ainoastaan tällä hetkellä taljajousella. Ja sitä nyt on semmoinen 3 vuotta on niinku harjoiteltu, on käyty istumassa, on ehkä vähän ammuttukin sillä jo. Mutta saalista ei ole vielä saatu. Mutta todella hyvältä näyttäisi tämä vuosi, että jos nyt sattuu aloitukseen tosiaan pääsemään hyvillä aikaa tänne paikan päälle ja lintua on, niin saalis varmuus olisi kohtuullisen hyvää tällä hetkellä. Mutta minäpä rupean lähtemään tästä poikkeen täältä teltasta ja kuvaan pikkusen aakkoa videolle. Se on todellakin aika pieni kohta, minkä kyyhkyt pääsee tulemaan, niin näkee minkälaisen minä olen saanut ne ruokittua nyt tällä hetkellä. No niin, katsotaanpa nyt tämä kyyhkypaikka tuli just teltasta ulos ja tämmönen pienimuotoinen aukkohan tässä on, tai aika isokin aukkohan tämä on, mutta tälleen. Tämä on aikanaan ollut ihan umpimehteä, tämä on hakattu ja sinne on männyntaimia, kuusen taimia on istutettu ja
Se on ruvennut jo tolleen pajouttumaan ja tässä kahtelin viime vuonna. Ihan ok paikka. Ei ollut mitään kokemusta, että miten kannattaisi ruveta, mutta kyllähän ne löyti tähän tosiaan. Että kun mennään, niin tänne on niinku sankolla itse on tuotu karkeata sepeliä. Siinä on vähän hernettä kyyvissä ja pari lavaa on rakentanut tänne valmiiksi. Tuli rakenneltua ja sitten on vähän vesiastiakin on kyyhkylle tehty ja ihan toimiva ollut tuo vesikin tuoda tänne ihan kantovetenä. Matkahan mulla ei ihan älyttömiä ole tosta tuoda sitä tähän. Että. Sitten on vähän kun tosiaan on vähän uudelleen istutettua mehtä, niin on tämmönen ojajuopero pikkunen kulukko tälleen yli ja yhden kaaveen on tuonut tuohon. Tuossa on yksi todella hyvin toiminut kanto. Siinä on kyyhkyt käynyt syömässä todella hyvin ja tohon on tuonut kanssa vastapuolelle vähän niinku hernettä maahan. Todella hyvin menee. Tämä on semmonen arviolta parikymmentä metriä kanttisa oleva tämä laikku tässä ennen kuin tuo pajukko nousee tähän ympärille. Risukasa tuossa. Tämä on ollut yllättävänkin toimiva tänä vuonna tässä, että todella hyvin ovat löytäneet tähän ja on käynyt syömässä ja sitten kun mennään tämmönen 50-60 metriä tuonne eteenpäin tästä kohi, tuolla on tämmöistä harvaa männikköä. Siellä on viihtyneet aika paljon. Kamerassakin on parhaimmillaan näkynyt sille, että tuolla takapuissa on aivan älyttömästi lintuja ollut. Sitten on tässä ruokinnallakin käynyt niitä. Katsotaanhan nyt minkä aikaa tää pystyy pitämään, että totta kai siinä vaiheessa kun puusto rupeaa kasvamaan, niin mitä harvennusoikeuttahan mulla ei tähän oo tietenkään, että niin pitkään kun mulla on mahdollisuus tässä tällä lailla olla, niin ollaan sitten. Sitten etsitään uusi paikka. Mutta jos vuoden pari pystyisi silleen nätisti pitämään tämän alueen tässä, niin voisi tässä yrittää vähän ensi vuonnakin kyyhkyä kahtoja. Katsotaan sitten sen jälkeen, jos tyyli ensi vuonna, tämän vuoden jälkeen, että yrittäisikö tehdä vähän parempaa videoa tästä, jos mä ruppaisin luonnistamaan ja jos ihmisiä nyt sattuu kiinnostamaan. Tämmönen todella amatöörimäinen kuvaaminen tästä meikäläisen kyyhkyn mehtusta. Mulla on tosiaan tämmönen koivikko vielä tuolla, koivikko-kuusikko sekä saareke tuolla ja tuolla päin on peltoa sitten jo ja tälleen. Tässä näkee vielä näkymä tuosta eturuokintalavasta tuonne meikäläisen kyttäystelttaan. Rynon Camo teltta. Siinä on pikkasen nuo ikkunat on vähän huonosti suunniteltu, mutta siinä on yksi hyvä ikkuna, mikä on nyt suoraan tähän ampumasuun sektoriin nähden, niin se on aika hyvin siinä. Tuolta jostain minä aina möyrin tänne tulla ja tuli tehtyä tommonen istuma-oksakin niille viime vuonna jo tuohon. Mutta jos nyt tällä videon perusteella saadaan edes vähän jotain tykkäystä, kommenttia ynnä muuta aikaiseksi, niin voidaan yrittää myöhemmin sitten vähän oikeasti panostaakin tähän kuvaamiseen tätä perinteisen lapsiarkielämän ja työelämän ohella, niin käydään metällä, mutta tekis mieli tehdä videota, mutta ei ole hirveästi aikaa, resursseja ruveta ihan kaikkea kuvailemaan tässä aina. Että. Mutta aina se olisi kiva kuulla, varsinkin positiivista kommenttia. Totta kai negatiivista saa laittaa, jos se on rakentavaa, että sitäkin voi laittaa tulemaan.
Mutta katsotaan, jos joku pikkuinen videopätkä saadaan aloituksen aikaan. Välttämättä ei ihan ensimmäiseen aloitukseen ei kerkiä maanantaina. Mutta tiistai keskiviikko voi olla, että katsotaan nyt minkälainen sää täällä päin on tarjolla, niin sen mukaan lähdetään sitten istuskelemaan. Jatketaan näillä.